paikka. Totta paikka. Tuolla on todella hyvä. Ja on Länsiterminaalissa. Ei tänne olekaan kun oikeesti tullut. Mutta nyt on tänne bussilla ilma. Aivan vitun hyvä. Tänään tuolla, siis kävin äsken tuolla Länsiterminaalissa ja siellä sitten vähän näkyykin. Mä kävin siellä, eli mä kävelin tänne Lippulasta. Ihan vitun hieno paikka. Näin aamulla käy täällä. Ja ihan aamulla. Ranteen, minkä sitä nyt sanoo. En viittänyt mennä tonne terminaaliin omalla pitkälle, koska kun siellähän kysytään ne passit, milloin mennään terminaaliin. Tykkäsin ja toivon, että pääsin pientä vastaan. Mä suosittelen niitä, ketkä asuu Helsingissä, tai ne, ketkä meinaa matkustaa Helsinkiin tai asuu tänne. Niin suosittelen, tulkaa käymään ihmeessä Länsiterminaalin satamassa. Tää on ihan vitun hieno paikka. Täällä on näitä laivoja. Ja tuolla on yksi sininen laiva. Mä en tiedä näkyykö sitä nyt, mutta tuolla on ihan vitun hieno paikka. Mä laittelen sitä teitä. Mä laitan tähän videon loppuun sitä haittaa kuvittamalla. Laittelen niitä. Mulla olisi nyt suuntana kävellä kamppiin. Ja mulla on niinku tällaiset kengät. Nää, missä on kivat koot. Siellä on ihan patralla tollanen koko. Mulla on jalat ihan... Mulla on kantapäät ihan vitun kipeät. Ne on ihan vitun kipeät. Nyt mulla on tällainen tuppatakki ja tänne alla vielä täällä paksu huppu. Mulla on ihan vitun. En pahoittele. Ihan vitun hieno paikka. Ihan vitun hieno paikka. Tulkaa ihmeessä käymään täällä. Mä nyt vaan tälleen Länsiterminaalille ne vitun mennä. Mun täytyisi nyt tosiaan suuntata siihen kamppiikin, niin... Ja minä kukaan olinkin ollut Helsingissä. Päätin lähteä vähän tutustua Helsingin seutuun. Niin nyt olisi suuntana kamppi. Ja sit todennäköisesti sieltä varmaan subii. Kamppi subii syönää. Koska nälkä alkaa iskeä. Ja kattokaa, tässä on taas hotellilaiva. Tää ei voi nyt suurentaa, mutta on hotellilaiva hankku. Ihan vitun hieno. Ja sitten pois. Niin aurinko. Mutta seuraavan videon kun mä tulen kampista. Ottaa vähäksi aikaa. Mä pääsen kamppiin. Mä oon täällä supia tossa. Mä menen sinne syömään. Onko tää?
hidasta aikaa. Ja olet täällä jutteeksi jotain tekemistä. Tein vielä pottaa mun jalkoon. Moi. Tästä ei kyllä näe mitään, mutta ei voi mitään. Mutta niin tästä päivästä. No siinä ehkä meni ihan hyvin, kun mä pääsin kamppiin ja sai syötyä ja vähän kertani kampissa ja tälleen. Mut sitten yhdessä vaiheessa kun mä menin käymään Anttilassa. Kävin nostaa sieltä muutaman jutun. Ja sit sieltä mä menin tonne terminaaliin, mistä se bussi lähtee. Sitten menin sieltä sen jälkeen käymään ulkona. Menin takaisin sinne terminaaliin. Siis ensimmäinen kun mennä katsoa pankkiautomaatilta, kuinka paljon mun tiliin rahaa ja tälleen. En mennytkään. Mä en tiedä minne mun pankkikortti hävisi. Mulla on tässä pankkikortti tän päivänä kaikki. Mä en tiedä yhtään, että missä vitussa se on. Ja mä tein silleen, että minä tilasin niitä uuden pankkikortin ja nyt mun pitäisi tehdä, ottaa se vanha pankkikortti pois käytöstä. Hyvä minä. Mä en tiedä yhtään minne se vanha hävisi. Mä en tiedä yhtään missä se on. Se vaan hävisi. Anttilassa kun minä lähdin, mä laitoin sen mun takintaskuun. Se ei oo siellä. Mä laitoin loput ne ostokset mun laukkuun. Se ei mun laukussakaan. Ja kävin mun laukku läpi ja tällä, niin ei se oo siellä. Mä en tiedä yhtään minne miehin sen hävittää. Mut uusi tilattu. Ja kohta soitto OPC. Otetaan se vanha kortti pois käytöstä. En tykkää tästä yhtään. En tykkää näistä virallisista puheluista yhtään. Kunhan minä saan sen hoidettua. Nyt minä lähden suihkuun. Ja sit minä vaan menenkin nukkumaan. Ihan vitu raskas päivä tänään. On mennyt hyvin, mutta iltapäivä ei mennyt enää niin hyvin. Älkää pitäkö pankkikorttianne tuolla takitaskussa. Minä kun laitoin sen sinne, kun minä lähdin Anttiin. Mä en tiedä minne se meni ihan oikeesti. Mä en tiedä yhtään missä se on. Minä kävin kaikki ne paikat läpi, missä minä olin, mutta ei löytynyt. Juko vienyt sen. Hienoa. Mutta minä olen nyt hoidettu pankkijuttua, niin mä pääsen vielä tänään suihkuukin. Nää vaan mä vielä illamalla.